kata jeejeki. Mä huudettiin ihan tutun kasana jeejeki tai ilotulos. Mä en saanut mitään kuvaa, koska mulla oli väärässä asetuksessa. No niin. Nyt se mä laitoin sen oikeeseen. Hihi! Nestori lähti suimaan tonne järveen noitten perään. Meidän koira lähti suimaan tonne järveen noitten perään. Se on ihan huunava. Ensimmäinen ringespaneeli nappas kiinarisuun siellä, kun sitä pidettiin kiinni. Kuinka iso tilotus ja kolo? Tulee iso. Ne tekee jännittäväkseen. Oi. Me ollaan ammuttu 2 ilotulitusta per tunti ja loput sitten 12. Sillä on säästetty sitä, ettei kaikki mene kerralla. Se on huvittavaa, kun koirat on semmoset, että meillä oli yksi rotikka, jolla oli epilepsia. Se ymmärsi, että se ei voi katsoa raketteja, kun kaikki muut tykkäs niistä. Kuuleeko se, kun rotikka sanoo ilotun? Kato, kyllä oli vähän iso. Sulla kuvaus käynnissä. On. Se tulee mun puheessa. Ei se mua haittaa, mutta en mä noista muista tiedä. Älä nyt koko ajan selosta. Toi on siis se paikka, mistä niitä ammutaan. Täällä. Olis kiva, kun tulis ton rätinää. Mulla on kylvät värreet, mutta ei rakenteesta vaan ilmanvirrasta. Täällä on se hyvä tehdä kutua tuonne järveen, niin ei ainakaan sytytä ketään tulee. Vielä. Ihan kuin aseella ammuttas. Kato, tulee tänne. Vielä, nyt tulee iso. Korki sanoo mielipiteensä. Mä leikin, kun mulla ei ollut kuin veljä, niin mä leikin sotaleikkiä, niin me heiteltiin käpyranaatteja ja huudettiin räjäsää, niin mä ajattelin, että nykyaikaan olisi ollut, niin meitä on siellä rynnäkkökiväärit ollut piirittämässä. Mä katsoin, että meneekö tuolla säteitä ilmassa, mutta oli noin puunoksat, mitkä harhautti mun silmää. Siellä heilutettiin valomerkkejä.
Nyt loppu. Se oli valomerkki. Joo, pysäytä. Joo, mutta mä huomasin, että siellä on ne...